Joo, pitää toivoa, että tuo toimisto on väliaikainen ratkaisu. Miksi? Siksi, hyvä. Koska jos miettii sitä seuraavaa 25 vuotta, niin... Monissa merkityksissä. Se epäonnistuu jollain humalaisessa tilassa. Tai sitten jumalaisissa tiloissa. Ei me ihan tuloista, me voidaan tuloista kumia. Me ei mennä se käydä sitä palveluun muovin osalta. Aloitetaan siitä, että kerro vähän itsestäsi, että tuota, mitä olet ja mitä teet työksesi. No, minä olen Antti Seppänen ja ikä on 27 vuotta. Tulin tänne Kajaaniin tuossa 2009 vuonna ammattikorkeakouluun ja sieltä valmistuin pelisuunnittelijaksi. Ja tällä hetkellä toisin pelisuunnittelijana sekä tarinankertojana että toimitusjohtajana omassa yrityksessäni Astolais Entertainment. Ehkä se ensimmäinen ja perimmäinen idea lähti siitä, että kun on niin paljon muuttanut elämässään ympärinsä opiskelujen ja muiden takia, niin sitä halusi jäädä jo paikalleen, juurtua johonkin kaupunkiin. Ja toinen syy sitten oli tietysti se, että on mukavampi tehdä itselleen töitä kuin muille töitä. Kun puhutaan kuitenkin luovasta alasta ja mulle pelien tekeminen on taidetta. Niin sitten keräsin porukkaa kasaan ja 2012 vuoden kesällä niin istuttiin poikaporukalla Hospodakorunassa ja suunniteltiin, että mitä sitä tehtiin. Miksi täällä on tämmösiä näyttöjä? Kukkaan tämmöstä näyttöä on ensi käyty? No, siinä kävi sillä lailla, että minut pyydettiin paneelikeskusteluun pienyrittäjien tällaiseksi tai startup-yrittäjien edustajaksi. Ja siellä oli sitten paljon puhetta minun puoleltani siitä, että miten Kajaanin kaupunki voisi tulla pienyrittäjiä vastaan tarjoamalla halpoja tai ilmaisia liiketiloja, kun Kajaanin kaupungilta kuitenkin löytyy rakennuksia, jotka ei ole käytössä tällä hetkellä. Ja sen tilaisuuden lopuksi sitten Cars Department ry:ltä lähestyi minua tämä Matti ja tarjosi sitten heidän nurkistaan tämmöistä pientä liiketilaa, toimistotilaa. Kaupunki ei varsinaisesti avusta. Mä luulen, että suurin ongelma on se, että ne ei tiedä, miten ne avustaisi. Mä odottaa sitä ihmettä tapahtuvaksi, että Kajaanista tulisi tämmöinen pelialan keskittymä ilman, että itse pistävät tikkua ristiin sen eteen. Mutta toisaalta sitten täällä on muita tahoja. Kainuun etu ja tämä uusi gaming cluster-hanke. Muita tällaisia, jotka sitten, joiden kautta niin pystytään kyllä järjestämään vaikka minkälaista. Ja pikkuhiljaa tästä on sitten kyllä kasvamassa, jos ei nyt pelialan keskustelu, niin ainakin niin varten otettava peli kaupunki. Öydöt vai?
Minkälaista sitä on niin kuin, ylipäätänsä olla niin kuin, luotteleva yrittäjä Kajaanissa tai Suomessa? Se on, ensimmäisenä se on ihan mukavaa. Se on tähän mennessä vastannut minun odotuksieni siitä. Mutta hirmuista byrokratiaviidakkoa se on Suomessa. Ja sitä yrittäjänä tietysti itse toivoo, että mahdollisimman vähän tulisi opittua kantapään kautta ja kerkeä saada tietoa etukäteen. Varsinkin näin, kun koulun penkiltä lähti suoraan yrittäjäksi ilman kunnon pohjapääomaa ja sitä tietoutta siitä, niin se on välillä aika pelottavaa. Mikä sinä sitten? No, se, ettei tiedä kaikkia, on semmoinen niin kuin, välillä vähän epävarma asioista, että mitenköhän tässä nyt sujuu ja miten pärjää. Ja että onko tehnyt kaiken oikein ja säädösten mukaan ja että tuleeko tehtyä jotain semmoisia mokia, jotka sitten vaikuttaa sekä omaan että muiden työntekijöiden ja osakkaiden tulevaisuuteen. Ja sen semmoista, mutta sillä nyt ei ole varsinaisesti väliä, että tekeekö tätä Kajaanista vai Rovaniemeltä vai Helsingistä. Samanlaista se on joka paikassa. No. Onko sitten olemassa niin kuin mitään semmoista tahoa, miltä voisi kysyä apua tarvittaessa? Onhan niitä tahoja, vaikka kuinka paljon on tuttuja yrittäjiä ja on valtion puolesta on auttajia, niin kuin joku Yritys Suomi ja ELY-keskukset ja muut tämmöiset. Sitten Suomen pelialapiirit on niin pienet, että jos vaan viitsii ja kehtaa, niin nappaa puhelimen kouraan ja rimpauttaa tuosta vaikka Remedylle tai Rosenbaitille tai minne vaan ja kysyy sieltä. He yleensä auttavat mielellään. Suomessa ei ole semmoista niin kuin kilpailua tämä peliala muiden pelialayritysten kesken. Saattaa niin kuin viikon jälkeen olla selkää. Kaikki se taputtaa toisiaan selkään. Ovat jollain lailla tuttavia. Aloitko sen nyt oikeasti vakavasti viettää? Ei, kyllä, siis hetken aikaa mietin. Jos tähän hankkii jotain semmoista, mikä saa näin. Ei se ole hyvä istu. Okei. Vaikka jos miten. No tossa on noin 40-50 puolit. Mä oon ihan jees. Joo, eli ei löydetty vielä sopivaa pöytää tai tuoleja. Piti keksiä patenttiratkaisu ainakin täksi päiväksi. Miten niin patenttiratkaisu? No, pysyvä ratkaisu. Onneksi oli niitä saaveja. Ja tuo ihme levy, mikä on. Tulevaisuuden suunnitelmia. No, tietysti haaveena on se, että pystyisi tuottamaan niin paljon rahaa yrityksellä, että voisi niin kuin turvattuna aina tehdä sitä omaa tuotettaan, omaa peliään. Tällä hetkellähän yritys on alkanut sillä tavalla, että tehdään puoliksi omia hommia ja sitten puoliksi tehdään alihankintatöitä, jolla saadaan kerrytettyä sitä firman kassaa. Sillä tavalla, että sitten kun meiltä valtion tuet loppuu, niin meillä on niin kuin jonkin verran puskurirahastoa palkkojen maksamiseen. Että pysytään leivän syrjässä kiinni. Mutta minä en ole koskaan ollut kovin rahaahneen ihminen. Minä en tarvi miljoonia. Mulle riittää, että saa niin kuin perusmenonsa maksettua ja sitten vähän jää rahaa luksukseen. Ja sen, jos minä pystyn tarjoamaan itselleni sekä työntekijöille, niin se riittää. Saa päivät tehdä just sitä työtä, mistä tykkää. Ja vaihtaa se sillä. Jos siellä vielä on, niin se ei niin sitten ei ole koskaan.